Korvaan kerääntynyttä vahaa hienolla sumusuihkeella. Audi Spray hellävaraiseen korvahoitoon. Ja minulle Audi Spray Junior. Terve! Me Soneralla olemme sitä mieltä, että televisio ei ole vielä suinkaan valmis keksintö. Sonera viihdepaketti näet muuttaa huippunopean laajakaistansa avulla televisiosi uuden ajan monipuoliseksi viihdekeskukseksi. Muun muassa näin. Saat käyttöösi markkinoiden kattavimman videovuokraa ja uusia ensi-ilta-elokuvia salamana telkkarissa. Vain napin painalluksella omalta kotisohvalta käsin. Voit tallentaa helposti vaikka 10 kanavaa yhtä aikaa massiiviseen 3000 tunnin tallennustilaan. Se on 4,1 kuukautta. Eipä siis muuta kuin antennijohto irti ja nettipiuha kiinni viihdepaketin mukana tulevaan HD-digiboksiin. Tämä se on sitä kuuluisaa kehitystä. Tilaa nyt telkkariisi Suomen monipuolisin viihdepalvelu. Sonera viihdepaketti. Ja nauti. Mä voin kertoa mun lapsille, että mulla oli ainakin hauska äiti. Niin tää tilanne taitaa olla nyt sit se, että mä olin yksin kotona koko mun nuoruuden. Mummon takia. No siinä sitä oli riemastuttavan tyytyväinen asiakas. Tervetuloa Säästöpankkiin, jos tyytyväisyys kiinnostaa. Hei! Taas venytetään senttejä. Nyt viikonloppuna Atria jauheliha. Kiilos grillimakkarat. Litran maustetut valjojäätelöt. Kokis ja Fanta. Muumimukki saippua kupla. Ja nyt myös keräilyssä Arabian hurmaava muumiseikkailuastiasto. Eikä tässä vielä kaikki. Herra Sentti arpoo 100 000 euron edestä rahapalkintoja. Jokainen kassakuitti on arpa. Tule ja voita. Tuntuuko tutulta? Kyllä Muksu tietää, mikä maistuu, kun Muksu saa valita. Muksu lastenruuat. Osta Muksuja, saat lautasen ja voit voittaa säät Ibizan. Ohjeet nutrisiamuksu.fi. Tartu tilaisuuteen. Tartu vapauteen. Tartu hetkeen. Nauti elämästä ilman tupakkaa. Nikotineen lääkepurukumista vapautuva nikotiini torjuu tupakan himoa nopeasti. Nicotinell. Nauti elämästä ilman tupakkaa. Päivä alkoi hienosti, kun mä sinut näin. Ihan niin kuin huomaamatta susta kiinni jäin. Kieltäytyä voinuten purkavaasta. Jenkissä kun fiilis on ihan parasta. Me naurettiin ja laulettiin. Sä pidit musta kiinni. Me huudettiin ja riehuttiin. Ja jenkiä jauhettiin. Me naurettiin ja... Uutistoimituksesta hyvää iltapäivää. MTV3 saamien tietojen mukaan Helsinki-Vantaan lentokentällä on meneillään ulosmarssi, joka vaikuttaa koko kentän toimintaan. Finnairin mukaan lakossa ovat matkatavara- ja kuormaustoimintojen henkilökunta. Lentokoneita ei saada purettua ja matkustajat odottavat ulospääsyä koneissa. Ongelmia on myös tieliikenteessä, sillä Helsingin liikennevaloista peräti 70% on ollut iltapäivällä epäkunnossa. Nyt valot toimivat, mutta liikenne on yhä pahoin ruuhkautunut. Vakavia ruokamyrkytyksiä aiheuttaneita espanjalaisia kurkkuja ei todennäköisesti ole tuotu Suomeen. Elintarviketurvallisuusvirasto Evira suosittelee kuitenkin toistaiseksi välttämään espanjalaisia kurkkuja. Espanjalaisista kurkuista on löytynyt E. coli-bakteeria ja esimerkiksi Saksassa 4 ihmistä on kuollut ruokamyrkytykseen. Täällä meillä Meiran kahvipahtimossa Helsingin Vallilassa sattui aamulla räjähdys. Räjähdys ei aiheuttanut varsinaista tulipaloa, mutta kahvin purut kytivät pahtimessa tuntikausia ja muodostivat savua. Pahtimossa ei ollut räjähdyshetkellä ketään. Yhdysvallat ja Ranska vakuuttavat yksimielisyyttään Libyan johtajan Muammar Gaddafin saamiseksi pois vallasta. Presidentti Barack Obama sanoi G8-maiden kokouksessa Ranskassa, että tehtävä aiotaan viedä päätökseen. Myös Venäjä vaatii nyt ensimmäistä kertaa, että Gaddafin on siirryttävä syrjään.
Naton mukaan Ranskan ja Britannian taisteluhelikopterit otetaan käyttöön Libyassa mahdollisimman pian. Bosnian sotarikoksista epäilty Ratko Mladic on päätetty lähettää YK:n sotarikostuomioistuimeen Haagiin. Serbialainen oikeusistuin päätti tänään, että eilen pidätetyn Mladicin terveys kestää oikeudenkäynnin ja siirron. Kuulemista lykättiin eilen, kun puolustus vetosi Mladicin heikkoon terveyteen. Mladicia syytetään muun muassa kansanmurhasta. Espanjan poliisi on käyttänyt kumiluoteja ja rajuja voimakeinoja hajottaakseen mielenosoituksen Barcelonan keskustassa. Tilanne kärjistyi, kun protestoijien telttaleiriä raivattiin pois. 50 mielenosoittajaa esti kaupungin siivousrekkoja poistumasta aukiolta. Mielenosoitukset ovat osa runsas viikko sitten alkanutta maanlaajuista protestiliikettä. Ja sääennusteen mukaan sää on huomenna sateista. Kuurosateita tulee päivällä koko maassa. Idässä sade on jatkuvampaa. Maan keskivaiheella myös ukkostaa. Lämpötilat ovat 8–15 astetta. Ja uutisia laajemmin jälleen kello 19. Nähdään silloin.